reilut 10 vuotta sitten väitellyt, eli alle 30-vuotiaana doktoriksi päätynyt Mikko Salasuo, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Olet dosentti, eikö näin? Kyllä, kyllä. Eli tutkija, dosentti ja nimenomaan päihdepolitiikkaan, päihdekeskusteluun perehtynyt omassa tutkimusduunissa, eikö näin? Juuri näin, ja varmaan on aktiivinen kansalaiskeskustelija siinä teeman puitteissa. Juuri näin kirjoittaa. Kyllä tunnetaan yhtenä esimerkkinä tietysti kaikkien muiden artikkeleiden ohella tämmöinen hieman kevyempi ote Cityn blogissa. Muistan aikanaan, mä oon tutustunut Mikko suhun silloin, kun joskus 2000-luvun taitteessa teit aika uraauurtavaa tutkimusta silloin suomalaisesta sen ajan päihdekulttuurista, huumekulttuurista, ja mä tein siitä aikanaan Hesariin juttua rikostoimittajana, ja kävi niin, että käytin sitten ensimmäistä kertaa Suomessa, kun tämä termi oli tavallaan siinä sun tutkimuksessa tuotu esille, recreational drug use, siis viihdekäyttö. Ja kirjoitin tästä aiheesta sitten lehtijutun, ja hyvin nopeasti saapui ihan korkeilta tahoilta ilmoituksia, että tällaista ei saa kirjoittaa ja tällaista ei ole. Ei ole mitään viihdekäyttöä, se on rikollista toimintaa. Mitä kommentoit tähän? Niin, joo, muistihan lehden päätoimittajakin kirjoittaa siitä pääkirjoituksessa, että no näin, se on kevyt mielistä. Se oli kummallista aikaa, mutta se oli siis sellaista aikaa, että siinä oli kerääntynyt samaan aikaan, siis todellisuus muualla Euroopassahan kaikki klubikulttuurit ja yleensäkin pilvenpolttelu rävähti tuolla 80-luvun lopussa ihan niin kuin taivaisiin siitä, miten oli ollut aikaisemmin. Suomessa tultiin hitaasti, mutta varmasti perässä, ja tavallaan 2000-luvun alussa niin oltiin niin kuin ajassa, jossa meillä oli siis sekä pakko ruveta oikeasti miettimään, että mitä täällä tapahtuu, ja toisaalta niin meidän kaikki kieli esimerkiksi ei sisältänyt termejä, jotka kävisi EU-terminologiaan yhteen, ja toisaalta niin huumeista edelleen puhuttiin yhtenä kummallisena klönttinä. Ja en lähtenyt tieten tahtoen heiluttamaan häkkiä, mutta lopulta päädyin siihen. niin kuin monesti uraauurtavien tutkimusten on tapana käydä. Silloin keskustelun taso oli toi. Mikä se on sun mielestä nyt? No onhan me menty parempaan suuntaan siis siitä, että jos ajatellaan, että silloin se oli se, että ei saanut puhua kuin huumeista yhtenä kokonaisuutena. Siis jos puhuu kannabiksesta mietona huumeena, niin joku tuli niin kuin linjoja pitkin ja lankoja pitkin, ja tuli 3 puhelua perään vielä, että näin ei saa sanoa. Ja ajattelkaa, että niin kuin viihdekäyttökeskustelu käytiin vaikka Tervossa ja Päivärinnassa, oli pääteemana 2002. Että oli niin pöyristyttävää, että ruvetaan puhumaan eriytyneesti huumeista. Vaikka ajatus tietysti oli se, että kun on erilaisia aineita, erilaisia kemikaaleja, joita käytetään ihan eri tavoin, ihan eri haitoin, ihan eri riskein, niin pystyttäisiin myös niin kuin ehkäisevässä päihdetyössä JNE kelaamaan eri näkökulmista sitä, että minkälaisia haittoja nyt mikäkin voi aiheuttaa tai mitä riskejä niissä on. Niin, eli tässä niin kuin tavallaan yhteiskunnallisen tutkimuksen tavoitteena oli kertoa maailmasta sellaisena kuin se on. No joo, tietyllä tavalla, mutta sitten jos me palataan niin kuin nimenomaan tähän kysymykseen, että mikä on tämän päivän tilanne, niin mun mielestä kollegat Hakkarainen ja Tigerstedt on musta aika hyvin niin kuin tiivistänyt sen, että Briteissä puhutaan, että huumeiden käyttö on normalisoitunut. Siis se viittaa siihen, että oikeasti nuorista aikuisista niin otat pirin tai essot tai kannabiksen, niin yli puolet on kokeillut joskus. Joo, ja se on, menee niin kuin jo läpi ikäluokkien. Joo. Suomessa on nuorista 25-34 miehistä 44% testannut joskus pilveä, eli se on jo aika, rupeaa olemaan jo aika normaalia. Mutta edelleenkään käyttö ei ole niin normaalia, että me voitaisiin puhua, että meillä on huumeiden käyttö normalisoitunut. Mutta huumekysymys on niin normalisoitunut, että siitä voi jo keskustella niin kuin järkevästi. Voiko sun mielestä oikeasti keskustella järkevästi? Mä meinasin jatkaa just, että vain mediassa ja kirjoittaa järkevästi. Mutta sitten jos mennään politiikkaan tai mennään Hesariin tai jollekin tällaiselle niin kuin valtamedian konservatiiviselle alueelle, niin ei voi keskustella. Edelleenkin se on aivan samassa jumissa, missä se on ollut siitä 61 YK:n yleissopimuksesta asti, jossa aikoinaan tabuksi määriteltiin tietyt jutut. Niinpä. Kyllä, mä oon itse asiassa huomannut, että mun on joidenkin ystävieni kanssa, hyvin järkevien ystävien kanssa, myös ihan samalla tavalla vaikea puhua tästä aiheesta. Musta tämä huumekysymyksen normalisointuminen, mitä Tigerstedt ja Hakkarainen sanoi, niin tarkoitti musta hyvin sitä, että tavallaan kapakkakeskusteluissa. Ehkä, ja voi kertoa frendeille, jos joku on kokeillut pilveä. Kaikki tietää jonkun, joka on käyttänyt. Erilaiset nuorisolehdet kirjoittelee niistä. Se ei ole enää mikään juttu tavallaan se keskusteleminen. Mutta sitten kun me mennään sinne käyttöön lähemmäs. Niin se alkaakin muuttumaan välittömästi. Se alkaa muuttua täydellisesti. Ja onhan se ihan totta, että edelleenkin niin joku yksi satunainen pilven
pilvikokeilu, vaikkapa oot sitten 25 tai 30, niin kyllähän se herättää jossain vanhemmissa edelleenkin, nimenomaan siis aikuisten ihmisten vanhemmissa, niin kuin valtavia moraalisia paniikkireaktioita. Niin, ei tästä ole kuin muutama vuosi, kun silloinen kansanedustaja Rosa Meriläinen kertoi Image-lehden haastattelun täysin sivulauseen omaisesti. Sitten kysyttiin mielipidettä pilveen ja se totesi, että häntä ei oikeastaan hirveästi se niin kuin hetkauta, että hän on sitä kokeillut ja jossain bileissä joskus tedennyt ja että hän ei siitä koskaan niin kuin mitenkään sen kummemmin innostunut. Vähän semmoinen sivulauseen omainen lipsahdus. Mitä siitä seurasi? Niin, no siis tämä kuvastaa tietenkin tätä kaksinaismoralismia, että jos 45% nuorista aikuisista, 44% miehistä on kokeillut, koko väestöstä 17%, niin meillä istuu tällä hetkellä eduskunnassa vähintään 40 ihmistä, todennäköisesti enemmänkin, koska nämä 60-lukulaiset, jotka silloin oli jo poliittisesti aktiivia, niin kuului tähän 60-luvun jengiin, jotka kokeili pilveä. Eli siellä on vähintään 50 ihmistä, jotka on joskus polttanut pilveä. Ja tämä kaksinaismoralismi, joka rakentuu siihen ympärillä, on täysin käsittämätön. Et Suomessahan saa kehu olemansa älyttömässä kännissä ja heiluneensa ja kaatuilleensa. Sen pystyy selittämään hetkessä niin kuin veke. Mutta jos sä kerran sivulauseessa kerrot polttaneessa pilveä, niin sit on niin kuin medialla field day. Niin, se on poliittinen itsemurha ja ehkä tässä niin kuin journalistinakin aikamoisen julkisen itsemurhan paikka. Se keskustelu tavallaan kaatuu siihen. Ei mennä oikeastaan syvemmälle, vaan ryhdytään päivittelemään. Eli jälleen kerran halutaan ehkä kuitenkin, ihmiset ajattelee, että julkinen sana, julkinen keskustelu pitäisi olla jotain, pitäisi puhua siitä, millainen semmoinen ideaali. Meidän pitäisi olla päihteettömiä ja hyvin käyttäytyviä, mutta sitten näistä tosiasioista ei voida oikeasti puhua. On, ja siis se on yksi niin kuin todella hämmästyttävä. Meillä on muutamia asioita Suomessa. Yksi niistä on huumeet, jotka se vaan on joku epämääräinen köntti, johon niin kuin täysin rationaaliset ja järkevät ihmisetkin niin kuin lähtee siihen kelaa, että toi on jotain pahaa. Että toi on jotain niin kuin äärimmäisen pahaa, josta ei voi seurata kuin pelkkää pahaa. Ja tavallaan niin kuin se on jotenkin irti kaikista muusta niin kuin rationaalisesta ajattelusta. Siis mikä nyt voisi olla samanlainen, voisi olla vaikka joku, no vaikka tämän päivän armeijakeskustelu, jossa on tavallaan joku niin kuin niin suuri perintö, niin suuri tai tämmöinen tunnearvo mukana, että tavallaan kaikki niin kuin järkevät tai niin kuin kysymykset, argumentit, ne vaan sivutetaan. Niinpä. Siis tavoitteena tänään täällä siis kuuntelet Bassoradiota Truths and Rights Basson iltapäivässä. Tunna ja Riku eli Mad Ventures ja vieraana Mikko Salasuo. Ja täällä heti shoutboxissa, Tunna, luetko sieltä, kommentoidaan Salasuon esiintymistä. Meidän tavoitteena tänään siis Mikon kanssa ehdottomasti kiihkoton asiallinen päihdekeskustelu. Kyllä, täällä mun mielestä hienosti yksinkertaisesti sanotaan wisdom ja piste. Se on ehkä hienoin kommentti, mitä siellä on. Niin, ja Veli Has toteaa, että big up Mikko Salasu, on nähty paljon sun TV-esiintymisiä ja linjoilla ollaan törmätty monet kerrat. Teet hyvää duunia asiallisemman päihdekeskustelun puolesta. Oot sä joutunut itse ongelmiin sen takia, että sä oot puhunut suoraan? Yllättävän vähän siis. Mä oon niin kuin suorastaan hämmästynyt siitä. Mutta toisaalta niin, mä oon itse niin kuin miettinyt sitä niin, että silloin kun siihen lähti, niin se oli aikamoinen niin kuin veitsenterällä kävelemistä. Varsinkin kun siihen joutui median kanssa hyvin nopeasti tekemiseen, kun alkoi tekemään väitöskirjaa. Ja, kyllä, ja kyllä. Tavallaan niin kauan kun tavallaan siinä oppii myöskin argumentoimaan sillä tavalla, että pystyi niin kuin, ei esittänyt moraalisia näkemyksiä, vaan pysty rakentamaan ne niin kuin tiedon pohjalle ne erilaiset argumentit ja katsomaan niitä erilaisen niin kuin siis historian kautta tai nykytiedon kautta, jolloin tavallaan ei joutunut väittelyissä tai poliittisissa keskusteluissa sellaisiin tilanteisiin, jos joku olisi voinut niin kuin niitata yhtäkkiä kulman takaa, vaan itse oli se, joka pääsi vetäseen puun takaa. Upper handy. Niin. Kuinka paljon se törmäsit siihen, että sua epäiltiin itse huumekulttuurin edustajaksi, käyttäjäksi, narkomaaniksi tai vastaavaksi? Siis jonkun verran tuli sellaista niin kuin vihjailua, mutta tämä on hauska myöskin, että tämähän on niin tabu, tämä koko niin kuin, oletko kokeillut joskus huumetta, että ei sitä kukaan koskaan uskaltanut kysyä suoraan. Ja mä esimerkiksi kehitin semmoisen strategian itselleni, niin mun mielestä se on hyvä vieläkin, että kun tätä kysymystä aina välillä mulle heitettiin, niin mä päädyin ratkaisemaan sen niin, että mä vastasin niin, että jos mä nyt vastaisin tähän kysymykseen kyllä, niin mä leimaantuisin heti niin kuin jonkun tietynlaisen karikatyyri pilvijengin edustajaksi. Jos kyllä mä vastaisin tähän ei, mä menettäisin kaiken uskottavuuteni taas kaikkien niiden 500, tällä hetkellä ehkä 600 000 suomalaisen silmissä, jotka on joskus kokeillut
pilveen. Niin. Että tavallaan mun ei kannata vastata niin kuin nykyisin keskusteluilmapiirin vallitessa oikeastaan tähän kysymykseen ollenkaan. Niin mä muistan, että tuo on erittäin hieno strategia ja ollaan itsekin sen tyyppistä noudatettu. Meillä on tietysti ollut helppoa se, että me ollaan paljon matkustettu ulkomailla ja tutustuttu ihan laillisissakin paikoissa paikallisiin kulttuureihin, myös päihdekulttuureihin. Tavallaan niistä puhuminen on eri asia kuin sitten taas puhuttaisiin Suomesta. Se on niin hullua. Mutta onko se eri asia? Tämä on musta jännä kysymys. Niin. Mitä jos sä sanoisit, tai mä sanoisin tässä, että hei, joo, me oltiin Hollannissa coffee shopissa. Niin, ja poltettiin pilveä. Me oltiin Rikunkaan reissussa. Niin olisiko se sitten lopulta eri asia? Niin. Olisiko kuitenkin niin, että rupesi tulemaan niitä ihmisiä, jotka rupesivat katsomaan meitä niin, että näin, meillä on joku agenda, me ajetaan jotain tiettyä, vaikka politiikkaa. Niin. Ajetaan hollantilaista politiikkaa. Siis se kytkettäisiin ihan älyttömän helposti huumekysymyksiksi tällaiseksi niin kuin lyömäaseeksi meitä vastaan. Kyllä, kyllä. Mä luulen, mä muistan, kun mä kohtasin sut ensimmäisen kerran ja mä tiesin, että sä oot tutkinut paljon klubikulttuuria, sä oot haastellut paljon silloin just ehkä näitä ensimmäisiä Suomessa viihdekäyttäjiksi määriteltyjä henkilöitä ja mä ajattelin, että mä odotin kohtaavani sen näköisen tyypin. Tietysti ikinä ei pitäisi tämmöisiä stereotypioita mielessään vetää. Ja sit sieltä tuleekin paikalle nahkarotsiin ja rasvikseen sonnustautunut juuri musiikin ystävä, joka niin kun, digailee ihan toisenlaista soundia, ihan toisenlaista meininkiä. Se oli helppo just sen takia tajuta, että mikä oli tämä erottautuminen, distinktio, mistä 90-luvun alun klubikulttuuri teki, kun pyöri siellä mukana, mutta ei vielä silloin tajunnut, että mä oon just se, josta ne haluaa päästä vekeen. Että ei tällaisia rasvistyyppejä tänne pyörimään kaljatuoppi kädessä. Se on todennäköinen vaihtoehto.